Vakava asia. Nimittäin teidän lentokoneenne on loukannut Suomen ilmatilaa. Eihän. On. Se on vakava asia. Onhan se. On. Me ei nimittäin ollenkaan siedetä sellaista. Ette siedä vai? Ei siedetä alkunkaan. Ei kerta kaikkiaan siis siedetä. Jaha, no siinä tapauksessa minun täytyy ikävä kyllä esittää teille eräs kysymys. Ai, siis mikä kysymys? No vaikka ette siedäkään sellaista, niin mitä sitten? No sitä sitten, että me ollaan hyvin vihaisia siitä, että Suomen ilmatilaa on loukattu. Niin olette, erittäin vihaisia, mutta mitä sitten? No sitä sitten, semmonen ei saa kerta kaikkiaan toistua, että Suomen ilmatilaa loukutaan. Tuliko selväksi? Kyllä, se tuli selväksi. Mutta mitä sitten? No sitä sitten, että me ei siis alkuunkaan suojata sellaista. Ei. No se näköjään on tullut jo aivan selväksi, mutta mitä sitten? No voi itku, sitä sitten, että me suututaan semmosesta. Ja kun me suututaan, niin sit on leikki kaukana. No niin, varmaan suututte. Ja oikein hirveesti näköjään suututte. Hyvä, että huomasit. Me suututaan, me ollaan hirveen vihaisia. No, se on hyvin ymmärrettävää. Hyvin monet ovat suuttuessaan hirveen vihaisia. Mutta kun te ette vastaa siihen olennaiseen kysymykseeni. Ai mihinkä? No siihen, että mitä sitten? Kun te nyt näköjään olette erittäin vihaisia, ettekä voi sietää sellaista, niin minä kysyn, että mitä sitten? Jaa. Joo, siis kysyn, että... Siis, että kysymys sitä nyt, että siis lähinnä, että mitä sitten siis? Aivan, siis tavallaan kysymys olisi hyvin aiheellinen. Ja siis, että mitä sitten? Joo, no. Sovitaanpa nyt niin, että olkoon nyt sitten ihan mitä hyvänsä, mutta sanokaapa, että eikö sanottu teille suorat sanat? No, ehdottomasti. Ja eikö suututtu niin kuin hirveästi ja sanottu, että antaa olla viimeinen kerta tai täältä pesee? Kyllä. Juuri näin te sanoitte. No niin, sitten sai ruottalaisen. Niin sai. Älköön tulko sanomaan meille enää, että me uskallatta sanota itäpäin, mitä me halutaan. Eikä vaikka uskallettu sanoa ihan mitä huvittaa. Ehdottomasti. No niin, sillä tavalla. Eipä sitten tällä kertaa taas muuta kuin kiitos ja näkemiin vaan. Näkemiin, vaan näkemiin. Asiaa. Näkemiin. No niin, uskohan. Usko.